Morjesta, morjesta. Tässä on Gorreli. Pitkästä aikaa sitten tämmönen video, kun ei ole taaskaan ollut mitään aihetta. Varsinaisesti en ole keksinyt. Teen nyt kuitenkin nyt jonkinnäköisen pätkän sitten rekordasin ja katsotaan sitten mitä siihen videoon tuli mukaan. Ensinnäkin tähän videoon tulee mukaan kaikki mitä minä haluan nyt tehdä. Eli ensimmäisenä minä menen tuon avaamaan parit treasure chestit, koska ne oli avannut vielä tältä kuulta, ja haen nyt avaimet, pari ilmaista avainta, noin, etulat aikaa siitä avaimet kehiin, noin, sitten avataan chestit. Joo. Ja katsotaan mitä sieltä tulee. Omega Rapier. Joku helvetin rumaa varmaan. No ei toni rumaa. Joo, ok. Katsotaan sitten seuraavaksi mitä tulee. Sieltä tulee Battle Point Sky, eli tota noin. Joo. Katsotaas minkä näköinen se sitten on. Se on. No, ihan hieno. Mikä ruma. Ruma ei ole. Pankkiin, pankkiin. Ja sit tota. Ajattelin tässä ostaa tuon. Nyt kun olen tästä shopista ostanut kaikki melkein jo. Ostin täältä tämän, tämän ja sitten ostin tämän, muistaakseni tämän, tämän, tämän ja tästä en ole varma ostinko. Taisin ostaa, joo tämän taisin ostaa ja tämänkin. En ole kyllä ihan varma ostinko tämän, mutta kyllä olen mielestäni ostin, katsotaan nopeasti. Ostinko mä sen? Ihan nopeasti. Siis niin nopeasti, kun tää nyt vaan pystyy lataamaan. Jos ei sitä lataa, niin sitten ei katota. Älyttömän hidas. Tekis nyt jotain. Tulihan sieltä jotain. Kyllä ne on siellä pankissa. Ja tuota noin. Ja niin. Tämä minun piti tehdä. Minä ostan tämän. Otetaan tilaa ensiksi. Minä ostan tämän Seasonal Shopin tyhjäksi. No, you don't have the required items. Tai ei ole, koska ostan sen vasta nyt. Eli tämän. Miksi mä ostaisin nämä? Mulla on näy. Hei muuten. Onkohan mä missannut tän? Joo, en ole. En ole tainnut missata. Mä ostan tämän nyt. Siitä se sitten ja sitten avataan shoppi. Tää oli hieno muista setti. Siis loppujen lopuksi. Mikä ero näissäkin mahtaa olla? En tiedä mikä ero. Tää on Dakkeri muuten joo. Siinä on se ero. Tuommoinen. Tää oli hieno tää setti kyllä loppujen lopuksi. Semmonen aika ok. Ok setti. Ostan nyt nämä kaikki sitten ja laitan ne pankkiin. Siitä niin. Inventory full. Ei voi olla. Ei se voi olla täynnä. Miten se voi olla täynnä? Ostetaan sitten yksi kerrallaan niitä esineitä. Sieltä sitten. Yksi kerrallaan nostetaan niitä esineitä. Mä vihaan tätä. Tämmöstä typerää. Tässä videossa nyt ei mitään järkeä, mutta mä astan nopeasti, niin mahdollisimman nopeasti, niin säästyy aikaa sitten kanssa. Jonkin muuhun tylsään. Jonkin muuhun tylsään. Nopeasti ostan tästä. Kauhean montaa varmaan ei tämä kiinnosta, tämä shoppi, tai oikeastaan voisi kyllä kiinnostaa, koska tämä ei ole mikään rare shoppi.
Käsittääkseni. Tai voi olla, että osa näistä sinneistä menee rareksi, en ole ihan varma. Että kaikki eivät ainakaan mene. Se on varma. Sitten tämä. Ja tota noin. Sitten on vielä yksi ja siinä shopissa. Siinä luki rare, ihan by the way. Tuossa esineessä. Sitä en sitten tiedä, että onko se rare. Mutta tämän puvun minä laitan tänään päälle, niin ja sitten vähän lisää tietoa. Joo, jatketaan vaan. Niin, sitten minä myyn tämän pois, koska minä en tarvitse sitä, jos sen pystyy myymään. Toimiiko tässä se? Jep, mä myyn sen pois. Ja nyt mä jäin sitä niinku, mä sain noin kaikki niinku vois sanoa 100 Adventure Coinsilla. Eli kannattaa tehdä näin, jos on mahdollista. Ja kuten näette, sain rahat takaisin. Mulla oli 6709 muistaakseni, ja nyt mulla on ton verran. Ja sitten mä ajattelin ostaa tämän nytten ensimmäistä kertaa tämän Treasure Mapin. En muista mistä sen sai, mutta ainakin täältä sen sai ihan varmasti. Tosta ostan sen. Katsotaan sitten. Find the treasure helps you. Everyone needs quid. Quid. Tässäkin voisi huijata sillä, että myytän pois, mutta mä en myy sitä, koska tässä voi tulla lisää esineitä sinne paikkaan. Joten haetaan nää esineet sitten täältä. En mä niitä vielä osta, mutta näytän nyt kuitenkin millä siinä on kaikki tästä sitten. Tuommoinen. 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 No ihan ok mun mielestä nää kaikki. Ei näissä oikein mitään vikaa. Jos nyt tulisi jotain hienoa lisää sitten. Jos näet mut tämä ja tämä asu päällä ja tiedät, että mä oon silloin kaatanut jonkun Adventure Quest World serverin. No ei vaan. Aika mukava tämä idea. The nameless shall rule the world. They are your friends, your neighbors, your brother and son. Yep, that's right. Eli tommonen. Ne minä ostan ja laitan pankkiin sitten. Ja sitten vähän ja katsotaan Joo. Eli sain tässä vähän aikaa sitten Lore Masterin rank 10. Ja näytänpäs teille. Sen sitten täältä. Lore Master rank 10. Siinä on yksi lisää taas. Sen nyt lasketaan tästä nopeasti. Ja kun monta rank 10 mulla on, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto. Kato, koto, neto, viito, kuuto, seto, kasito, ysito, melkein 20. Petteimeri ja Treasure Hunter ei ole. 19 siis. Ja näihin ei ole tarvittu bottia, näiden hankkimiseen. Eli te voitte heittää tänne botit vessanpönttöön, että tuon tänne perseeseen, koska semmoisia ei tarvita. Joten haistakaa vittu, potterit. No niin, sitten takas tänne peliin. Niin, ja sain tässä muuten sit level 52 vähän aikaa sitten, kuten näette varmaan EXP-mittarista, niin se on ihan hyvä juttu sitten kans. 55 on siis max leveli nytten, eli se level cap on noussut, eli toisin sanoen pelaajasta voi saada, tai hahmosta voi saada paremman nytten iskultansa. Tietysti sillä ei oikeastaan merkitystä, onko sä 55 levelinen, jos ei sulla 55 level enhancementsia. Ja nyt mennään sitten katsomaan tonne uuteen juttuun, tonne Seek the Day. Mä en tiedä millainen tää on, mä menen nyt ensimmäistä kertaa. Täällä on questeja. Ja en tiedä, mitä täällä pitää tehdä.
En tiedä minne pitää mennä. Menen tänne nyt vaan. Ehkä se selviää. Jos ei selviä, niin... Siinä on joku neekeri. Ei sekään anna mulle questia. Ihme mulkku. Olisin antanut. It's not safe out there. Yes. Ei ole turvallista varmaankaan. Hyvin siinä maassa kasvaa jotain matoja. Eikö siis? Ei madot kasva typerä. Typerä. Stupid me. No mitä täällä nyt sitten on? Ei juma. Joku ihme... Ei, tai joku labyrintti. Tää on nytten umpikuja ja sille. Olisi oikeastaan aivan mahtavaa tietää, siis minne muutas mennä. Mä voin tehdä täällä yhtään mitään. Ehkä mun olisi pitänyt tehdä jotain aikaisempia questeja. Tai sitten mun olisi pitänyt lukea sen äijän käppälän noin... tekstit. Mitä se sanoo? It's good or else. It's more nice but everyone's a play that. No, mä en tosiaankaan tiedä, että mitä mun pitää nyt tehdä vielä. Mä selvitän sen jossain vaiheessa, jos tarve vaatii. Ja tosiaankin. Tää on tämmönen paikka. Tää on ihan typerää. Mä en pääse kuesteihin edes. Voi voi. There is an entered Chaos Army Catherine. No niin varmaan. Eihän mä edes siellä yhtään Chaos Armyä. Ei siellä ole ketään. Nyt kyllä kusettaa pahasti. Ei siellä ole ketään. Kattokaa nyt. Kattokaa. Ei siellä ole ketään. Ei näy tästä. Ei siellä ole ketään. Ei näy tästäkään. Ei siellä ole ketään. Ne kusettaa. Joo. Mä vähän ajattelinkin semmoista. Something like that. Joo. Mitäs täällä paikassa sitten on muuta? Ei täällä paikassa oikeastaan ole mitään, koska en mä tiedä mitä mä teen täällä. No, mutta joo, voisi tätä paikasta varmaan lähteä pois. Mihin sitä sitten menis? En tiedä oikeastaan. En keksi mitään paikkaa. Katsotaan, onko täällä jotain mielenkiintoista. Ei, Wheel of Doom on katsottu. Ja jota... En oikein tiedä, mihin voisi mennä. Voisi tota... Vaikka... Käydä julkaisessa katsomassa pelaajia tässä välissä. Katsotaan, millaista porukkaa sit löytyy. Holy holy. Tämä tyyppi on selvästikin... rokkari, koska hänellä on kitara kädessä. Juuri äsken ei ollut. Tässä on ilmiselvä. Tässä edessäni on ilmiselvä transu. Joku ihme tyyppi. Kyllä se näyttää aika transumainen rokkari. Ja tota, siinä näyttää olevan ihan selvä kuningas. No, minä nyt syöksyn hänet vallasta menemällä hänen eteensä. Siinä on kuningas tuossa siis. Juu, ihan selvä. Soul Cleaveri ostettu aseella. Vitun läski, laiska paska, et oo jaksanut hankkia noita tokeneita. Joo. Siinä on kovis. Tai siis joku wannabe master valkotakkinen ja se lähti. Ei kestänyt mun kommentteja ja tässä taas on joku hemmetin luulelomas herrasmies kanssa tommonen. Tässä taas on toinen wannabe herrasmies. Täällä näitä herrasmiehiä näyttää olevan. Ja siinä taas on... Mikäs toi sitten on? Se on Afki. Kyllä, se on Afki. Vähän niinku tääkin. Molemmilla asusteet tommoset. Tää näyttää enemmän vähän naiselta, tää näyttää transulta. Mun mielestäni. Tai mulle tuli ensimmäisenä mieleen. Ei saa kiroilla, ai ai. Ja tämä taas on enkeli. Se on helvetin enkeli, koska se on punainen. Vai onko se musta? Tässä on joku sekasikio. Törkeen näköinen muut vitun afrohintti. Tai no, aikamoinen afro. Se on kyllä semmonen outo. Joo, mut hei, tää video oli tässä. Sanopas hyvästit. Morjes.